Torihallintamalli tuo Valtorin ja sen asiakkaat yhteen. Valtori on aloittanut uuden riippumattomien ICT-palveluiden hallintamallin, eli torihallintamallin käyttöönoton. Se on kokoelma Valtorin, sen asiakkaiden ja valtiovarainministeriön yhteisiä toimintamalleja, jotka koskevat viestintää, yhteistyötä ja vaatimusten mukaisuutta. Valtiovarainministeriö omistaa torihallintamallin, ja sitä kehitetään yhteistyössä asiakkaiden ja Valtorin kanssa. Miksi torihallintamalliin sitten ollaan siirtymässä, ja mitä hyötyjä siitä on? Asiakkaille kaksi näkyvintä muutosta liittyvät palveluiden yhdessä kehittämiseen ja tietoturvaan. Valtori ottaa asiakkaansa aiempaa enemmän mukaan palveluiden kehittämiseen uusien yhteistyömuotojen kautta. Niiden avulla asiakkailla on aiempaa laajemmat vaikutusmahdollisuudet Valtorin palveluihin ja valtionhallinnon ICT-palveluiden kehittymiseen. Asiakkaiden kanssa yhdessä laadittujen ja käyttöön otettujen TORI-vähimmäisvaatimusten avulla todennetaan tori liitettävien tietojärjestelmien turvallisuus, varautuminen ja jatkuvuus. Sekä asiakkaiden että Valtorin tulee huomioida vähimmäisvaatimukset järjestelmien kehityksessä heti alusta alkaen. Tori-hallintamalli tuo Valtorin ja sen asiakkaat yhteen sekä selkeyttää ja yhdenmukaistaa toripalveluympäristön yhteiset pelisäännöt.